Kylläpä täällä on varasto täynnä romua. Siinä on veljen kevarin entinen moottori. Siitä pitäisi varmaan laittaa jako kohdilleen. Eli jakoketju on pompannut tai jotakin. Kun sitä on asenneltu vähän, niin tota, se on jäänyt siihen. Ja, ja tuon nämä vähän jotain vanhoja kartingrenkaita ja mankin etuvaloa ja ycf rengasta ja kaikenlaista. Ja sitten meillä on täällä, kuulkaas tämmösiä herkkuja aikamoisessa nipussa. Muistatteko vielä, mikä vehje tää on? Eli siis tota, tää on tää tota... Ajettava stiika, pitäisiköhän se pistää tuota tulille. Eli silloin, koskahan se edes oli, mä en oikeasti enää kohta muista. Oliko se tammikuun ensimmäinen päivä 2019? Se taisi olla se, kun mä tein silloin tästä esittelyvideo, ja siihenhän se jäi, se ei toiminut kovin hyvin. Ja terveistä vaan Erskalle Jyväskylää, eli hänen kaverinsa oli rakentanut tällaisen, mutta aika paljon siistimmän ja toimivamman, mutta se oli vähän semmonen trike-tyylinen, eli tästä oli tarkoitus tehdä oikeasti tämmönen niin rattikelkka niin kuin moottorilla, mutta no se homma ei toiminut ehkä ihan niin kuin piti. Mä laitoin tonne noita erittäin hienoja ruuveja renkaaseen, mutta nehän vaan puhkasitte sitten sen renkaan, niin se meni siinä. Mutta tota, ehkä tää pitäisi herättää eloon. Siitä ainakin näyttäisi tuo bensatankki puuttuvan, mä oon se jostain jonnekin pöllinyt. Mutta tota, tommoinen tuli joskus rakennettu. Pistä kommentti, jos muistat, että mikä ihmeen häipäkä tää on. Mutta siis se rattikelkka moottorilla, tämän kun nyt kunnolla kondeksia, pitäisi vaan vaihtaa sinne kunnolla joku laparengas taakse tai jotain. Totta, jos renkaa pois ja hitsaa siihen kylmän viileesti vaan jotakin metallikalikoita, niin kyllä varmasti olisi pitoja sen jälkeen ainakin lumella jonkin verran. Mä en tiedä, että onko nuo sukset kuinka hyvin, koska ne vähän niinku keulii tollain, niin se ei ihan kauheasti se paino jakaudu tuohon, niin se saattaa sinulla ehkä vähän ongelmaa, että pitäisikö sitä vähän muuttaa tätä tota kulmaa tuosta jotakin, mutta siis tää oli ensimmäisiä juttuja, mitä mä oikeastaan aloin hitsailemaan, niin kyllä jälki on ainakin sen mukasta eli siinä on jostain Kiinan vaan toi keula, ja sitten tosta yhdestä kymmenkonskoottelista kaksi tahtia kone. Sitäkään ei ole kyllä iäisyyteen käytetty, mutta en mä usko, että siinä mitään vikaa on, koska tuskin se tässä nyt hajoaa ihan vaan seistessä. Ja härpäkkeitä on aika paljon muutakin, että tuo on toi vanha tunturi, mikä on jäänyt keskeen, ja sitten se on YCF, ja sitten on tommonen vanha YBR, siitä pitä, pitäisi rakentaa jotakin jumala PV, mankia, tunturia, tossa on nämä vielä kavat eli tota... Kyllä täällä ainakin näitä vehkeitä riittää, mutta tota, se on vähän vaikea lupailla. lupailla näistä mitään videoita, mutta ajatuksen tasolla on hyvä aina miettiä, että mitä sitten seuraavaksi tehtäisiin. Mutta täällä on kyllä ihan niin kuin keula. Keula näyttäisi olevan kondiksessa ja takajarrukin täällä on. Etujarru on. vähän turhaa, kun siellä on toi suksi paikallaan, mutta juu. Ei kai siinä. Mä en tiedä, että pitäisikö tää mennä niihin, niin siihen sarjaan, että juhlikin epäonnistuneet projektit, mutta kyllä se on jotenkin toimia. Hei, täällä on muuten virtalukkokin, että kukaan ei pöllitä tätä sitten. Et voi ottaa avaimen mukaan, niin ei lähde sitten moottorikelkka tai siis tässä tapauksessa tämmönen potkukelkka pöllittää. Kuitenkaan tässä taas toimiko moottori, pyöritetään staattorista. Tää on vähän hankala, kun tästä ei saa kunnon pintaa, mutta ihan kun se pyörisi. Onko tässä kiksiä jossain? Pyöritetään kickstartista. Muistaakseni mä aina käynnistin tämän kyllä porakoneella, mutta, mutta et kyllä se niinku kyllä siellä taitaa kuulkaas puristuksiakin vielä olla, eli periaatteessa kone toimii kyllä. Mä en tiedä, onko tämä kone ihan parhaimmillaan tässä vai pitäisikö toi mylly lyö jonnekin muualle, mutta semmonen moottori siellä, siellä nyt olisi. tuu. tää on ehkä vähän tämmönen yksi osa näistä epäonnistuneista projekteista, eli on se aika hassun näköinen, mutta ei sen kyllä oikein toiminut, eli tota, no se on väli sellaista. Palataan jokin päivä asiaan.